No niin, täällä on Kurikan joukkueen ankkuri. Hopiaa tuli. Ja kuka, sanoppa vielä nimes. Johanna Kriikkula. Kuinkas tota, mitenkä niin kuin omasta mielestä meni ja kaikilta on kysytty, että oliko maasto helppo suunnistaa ja oliko tarkkoja paikkoja, niin mitä mieltä sä itse oot? No maasto oli kyllä tosi nautinnollinen, että mietin, että miten Kurikassa on näin hyvä maasto. Ja kartta oli ihan täyttä priimaa. Ei mitään vikaa siinä, rata hyvä ja haastava. Et kyllä sai niinku jarrua painaa, jos sai painaa kaasuakin, niin sai kyllä painaa jarruakin ihan huolella. Kyllä. Tota, teillä oli hyvä asetelma siinä mielessä, että mitä tuossa Kepsistä seurasi, niin sulla oli aika semmoinen turvallinen matka siinä. Toki siellä ei tietty ihan tarkasti, että kuka siellä on sitten kolmantena, että onko siellä näitä joukkoja, joilla ei ole Kepsejä, mutta että katsottiin, että Kurikka sieltä hopeaa tulee vähintään ottamaan, että hyvällä maalilla oli siinä mielessä, että mitä se, oliko sulla itsellä tiedossa monentena sä oot lähtenyt liikenteeseen vai oliko tilanne tajua sen vertaa? No kyllä mä tiesin, että Anttosen Sari lähti tosi isossa keulassa ja tota, siihen ei ehkä niinku ihan taidot ja jalkakaan riitä, että vaikka olisi ihan yhtä aikaa lähtenyt, että Sarja olisi pystynyt haastamaan, mutta Laihia pääsi siinä toisena matkaa ja itse lähdin sitten kolmantena ja Laihia näin tuossa aika alkuvaiheessa rataa ja sen jälkeen ei sitten muita näkynytkään enää. No silloin se meni hyvin, jos ei enää muita siinä vaiheessa näkynyt. Että siinä vaiheessa tietää, että on aika hyvä vauhti päällä. Että ei mulla oikeastaan muuta kysytä ole, että onnittelen vaan hopeasta teidän joukkuetta ja sua. Ja sä saat sanoa vielä Kurikkaliven katsojille jotain terveisiä. No Rastikurikan puolesta kaikille isot kiitokset ensinnäkin. Hieno tapahtuma. Ja eikä tässä auta muuta kuin lähettää työkavereille terveisiä. Niitä kai eniten täällä Kurikassa on. No niin, kiitos sulle. Kiitos.